Moikka kaikki! Me ollaan Crazy Club ja me ollaan tuomassa Oulun kulttuuripääkaupunkivuoden kunniaksi aivan huikean upea japanilainen musiikkitapahtuma. Me ollaan Hupisaarten kesäteatterilla 8.–9.8. ja me tarjotaan teille mieletöntä japanilaista ja suomalaista musiikkia ja kaikenlaista muuta oheisohjelmaa. Mä haluan esitellä, ketkä täällä meidän tapahtuman takana on näin aluksi. Minä itse olen Aurora Sainio ja minä olen tapahtuman juontaja. Ja mun vieressä istuu... No niin, minä olen Lähelmun Lifter. Hän on meidän tapahtuman tuottaja ja kameran takana on sitten tämä meidän podcast-manageri ja meidän ilmabasistimme Janne Kalliokoski. Joo. Ja mä haluan kertoa, minkälaista musiikkia meille on tuonne tapahtumaan tulossa, koska me ollaan aivan äärettömän innoissamme tästä, mitä me ollaan nyt kesällä järjestämässä. Aloitetaan meidän suomalaisesta kattauksesta. Meillä on tulossa esimerkiksi Introsoulin Mikko Järvenpää, joka on aikamoinen pop- ja rock-taituri. Ja sitten me saadaan tällaista naisvoimaa vielä tähän mukaan. Nina Kaitaranta tulee pitämään meille aivan mielettömän rock-konserttiesityksen myös. Mutta meille tulee Japanista myös aivan mielettömiä artisteja. Esimerkiksi Kazusa Kitaguchi tulee meille Tokiosta ja hän on aivan uskomattoman ihana pop-artisti. Ja me saadaan nauttia myös japanilaisesta saksofonikonsertista, jonka tulee meille pitämään Sakurako Ishiyama. Lisäksi meillä on tätä oheisohjelmaa. Esimerkiksi pääsette nauttimaan japanilaisen taiteen tekemisestä. Taiteilija Mari Mallitskaja tulee pitämään ukiyo-e tällaista työpajaa teille. Ja lisäksi, tämä on hyvin jännittävää, meillä on Matti Marjomaa paikalla. Ja Matti Marjomaa on 15-kertainen Suomen kädenväännön mestari ja hän on menestynyt tämän ohella maailmassa myös aivan huimasti. Ja hän tulee opettamaan just sulle, että miten susta voi tulla ammattimainen kädenvääntäjä myös ja miten se tehdään täysin turvallisesti. Lisäksi meillä on tämmöinen hyvin mielenkiintoinen kirjailija paikalla nimeltään Aurora Sainio, eli minä olen dekkaristi ja minä kirjoitan Suomeen ja Japaniin pohjautuvaa dekkarikirjasarjaa. Ja minun matkassa pääsette siitä Hupisaaren teatterilta Kauneusaltaalle, joka on mun yhden kirjan tämmöinen pieni pääkallopaikka, ja sinne mennään keskustelemaan, mitä mun kirjassa tapahtuu, ja pääsette myös kuulemaan ja kysymään, minkälaista on kirjoittaa tällaista fiktiivistä rikoskirjallisuutta Suomessa että Japanissa. Ja koko tämä huipentuu molempina päivinä Anison Partiin, joka on aivan mieletön anime-musiikkikonsertti. Ja tämän konsertin tulee teille tarjoamaan nimenomaan Kazusa Kitaguchi sekä meidän tuottaja Ren Richter, kyllä, ja sitten meidän ilmabasisti Janne. Ja tästä tulee ihan aivan mieletön spektaakkeli. Ja sen aikana me järjestetään myös anime-musiikkivisa. Ja kun sä otat siihen osaa ja voitat, niin sinusta tulee anime-mestari. Sinusta tulee ensimmäinen Crazy Clubin anime-mestari. Liput on tällä hetkellä jo myynnissä. Voitte mennä meidän kotisivuille ja sieltä klikata ne itsellenne. Ja tulkaa ihmeessä paikan päälle. Me luvataan aivan mieletön musiikkitapahtuma teille kaikille. Mutta kuten täällä me sanotaan Go crazy!